Niin Pekka, kun noita kuvia taiteilijan yöstä katsoo, niin näyttää koleus ainakin yllättäneen ainakin etelärannikon väen. Joo, ja koko maassa on varsin koleaa. Ja vähän on yllättänyt se, että huomenna saattaa sitten tulla ihan välillä reippaamun puoleistikin vettä tässä etelässä. Pohjoisempana jatkuu sitten tuo poutasempi sää. Mitäs koleus ensi viikolla? Jatkuu. Eli ei lämmintä tänne tarvitse millään tulla. Nimittäin viikonloppuna meille virtaa ilma suoraan sieltä jäämereltä ja ensi viikolla sitten jäämme tuommoisen erittäin laajan kylmemmän ilmamassan alle. Kunnon kesälämpötiloja on kauempana tuolla Uralilla ja sitten Länsi-Euroopassa, eli ei ne ihan hevillä sieltä tänne Suomeen pääse. Ja tänään on ollut siis jo varsin pilvistä ja sateet ovat olleet tuollaisia hyvin pieniä. No, kärpäsen kakan näköiset siniset ovat noita sadekaikuja. Ja täällä Suomenlahden eteläpuolella niitä on vähän enemmän ja ne ovat vähän voimakkaampia. Ja nämä ovat sitten nuo huomiset etelän sateet. Ne ovat siirtymässä aamulla ja aivan tähän rannikon tuntumaan niin, että täällä voi vähän sadella. Pohjoisempana enimmäkseen pilvipoutaista. Ja jos pohjoisessa pilvipeite siinä yöllä aukkoilee, niin sitten tulee Halla, Lapin puolella jopa yöpakkanen.